naama. Väri rupee muuttumaan, muuttuu. Hiki alkaa puskemaan. Nää. Aika kevyttä kamaa. Hyvin se esittää. Hetken patoutuu. Kuuma. Maistuuko tupakka hyvältä? Saattaa muuten hikoilla koko illan tuosta väärästä. Tää muista yhtään miltä. Se alkaa puskea ihon läpi, kato. Kusi voi kirveellä jonkun verran. Vielä sinne jäi. Jo pois. Mennäänkö toinen? Ota. Nyt rupes varmaan mahapohjat tuntumaan hetkinen. Ei me toinen. Menee. Ei me. Jos oot kerran uskalla. Menee jo. Se on nyt myöhäistä. Ai uskoo vai? Ei tää puuduttaa tää toinen. Helppoa. Oi vittu. Okei, paukku on valmis. Noniin, seuraava. Älä nyt oo ämmä juosse. Lämmittääkö? Ambulanssi. Sinne meni saatan. Tässä meidän teräsmies. Hampa nyt vittu sekavaa. Ei pysty. Tää menee muuten levitykseen tää video. Sinne meni. Nyt muuten kannattaa varmaan juoda sitä maitoa. Tuossa maitopurkki. Heti huomaa, silmäaukko on vaan kihelmöllä. Oh yeah, baby.